sekä myöskin haluaa kertoa tuosta tapahtumasta muille vakuudeksi siitä, että hän on tällaisen asian myöskin kokenut. Tämä salmi kertoo henkilöstä, joka on saanut kokea pelastuksen ja Jumalan voiman ja armon omalle kohdalleen, mitenkä hän aloitti tuohon tilanteeseen pääsemiseen. Heti ensimmäisessä jakeessa sen alkusanoissa tuodaan esille sellainen asia, joka on voimallinen ja myöskin pätevä tänä päivänä näillä juhlilla. Ja se on tämä: hartaasti minä odotin Herraa. Mitä tuo sana hartaasti sitten merkitsee? Useinhan sitä käytetään sillä tavalla, että se on semmoinen harras ihminen, ja sitten myöskin tavallaan yritetään tuoda siihen sellaisia kielteisiä ilmiöitä. Se ei merkitse sitä, että ihminen on silloin apatia ja jollakin tavalla niin alaspainettu ja sellainen yksilö, joka nyt on tuossa hätätilassa ollut olena sellainen, että hän on siihen väkisin ahdistettu. Vaan se merkitsee sitä, että ihminen, jolle on tämä alue, uskon alue avautumassa, ja hän huomaa, että se on hänellekin tarkoitettu, ja hänkin voi päästä siitä osalliseksi. Siinä tuodaan esille tämä sana hartaasti, ja se merkitsee sitä, että hän haluaa keskittyä juuri tähän asiaan. Ei ihminen vie vahingossa ketään taivaan tielle, eikä väkisin, vaan ihmiselle on annettu niin korkea oma tahto, että hän voi sitä toteuttaa. Ja sen tähden Daavid tässä psalmissa tuo esille oman elämänsä siunatun kokemuksen, ja sen tuo sanoilla julki: hartaasti minä odotin Herraa. Jospa tänä iltana tässä kokouksessa, jossa nyt olemme, on joku, joka on tuollaisen elämän olosuhteiden ympäröimä, että sinä olet niin kuin haluamassa irtautua kaikesta tyhjänpäiväisyydestä siihen ainoaan, että sinua yliluonnollisella tavalla autetaan määrätystä tilanteesta. Jumala joskus sallii ihmisen elämään tilanteita, jotka ovat erittäin vaikeita. Vain sen tähden, että ihminen pysähtyy ajattelemaan oikeuden ja totuuden mukaisesti asioita. Me muistamme siellä Filippin vankilassa vanginvartijan, joka aamulla lähtiessään tuohon työhön ei varmastikaan osannut ajatella, että tämä päivä on hänen elämässään, jolloin hän joutuu arvioimaan asiat oikein vakavasta näkökulmasta. Ja kun hän tätä tilannetta siinä sitten kokee, niin siellä Raamatussa sanotaan, että täytyi vankilan perustuksetkin järkkyä, ennen kuin tuo ihminen pystyi alistumaan siihen, että hän kysyy, mitä minun on tehtävä, että minä pelastuisin. Tässä tilanteessa hän saa siihen selkeän, ei moniselitteisen, vaan hyvin selkeän ja yksinkertaisen vastauksen. Hänelle sanotaan: usko Herraan Jeesukseen. Tämä usko Jeesukseen ei ole jonkun olettamuksen hyväksymistä, eikä joku järjen päätelmä, eikä opittu asia, vaan se on luottamus Jumalaan, joka on kaiken yläpuolella. Uskosta sanotaankin, että se on luja luottamus siihen, mitä toivotaan, ja ojentautumista sen mukaan, mikä ei näy. Ja me tiedämme tänä päivänä, että Herra ei ole muuttanut tätä menetelmää kenenkään kohdalla. Tänään, jos sinä odotat Herraa, sinulle on lupaus Jumalan sanassa. Ja se ei ole propagandaa eikä ylisanoja,
vaan se on sana, joka toteutuu kirjaimellisesti sinun elämässäsi. Raamattu sanoo, jotka Herraa odottavat, he saavat. Ja vielä uuden voiman. Ja se on tänä päivänä monien kohdalla 100-prosenttisesti toteutunut, jos kaikki saisivat tuoda esille sen, mitä ovat kokeneet tämän lupauksen täysin omalla kohdallaan. Ja kyllä se on merkillistä, että kun hätääntynyt huutaa Herran puoleen, odottaa Jumalalta vastausta, niin Jumala suuressa majesteettiasemassa, joka hänellä on, niin hänestä sanotaan, että hän kumartuu meidän puoleemme. On se merkillinen asia, kun taivaasta kumarrutaan ihmisen puoleen. Näitä vuosien aikana, kun olen ollut saanut olla mukana Jumalan valtakunnan työssä, olen nähnyt monien kohdalla, että taivaasta on kumarruttu heidän puoleensa, kun he ovat odottaneet apua elämäänsä. Ja minä olen saanut oikein korvilla kuunnella, rukousalttarilla, kun tuo tapahtuma on heidän elämäänsä tullut. Jotkut ovat sanoneet, onko tämä totta. He oikein ihmettelevät sen sisäisen elämän kokemusta, mikä kirkkaudesta tulee tuon lupauksen perusteella. Onko tämä totta? Toiset alkavat kyyneleet virtaa silmistä ylistämään Herraa ja sanoo, kiitos Jeesus, kiitos Jeesus, jota koskaan aikaisemmin heidän suustaan ei ollut tullut. Sen tähden Daavid sanookin, hartaasti minä odotin Herraa ja hän kumartui minun puoleeni. Haluatko tänään tulla tällaista kokemusta? Se on otettavissa. Kiitos Jumalalle. Minä olen itse henkilökohtaisesti kokenut monta kertaa omassa elämässäni. Ja muistan myöskin sen kokemuksen, kun ensimmäisen kerran Herra kumartui minun puoleeni. Se oli tilanne, joka ei ole koskaan elämästäni häipynyt, että olisin sen unohtanut. Sillä siinä alttarilla ei ollut suitsukkeita eikä kauniita kynttilöitä. Eikä mitään muutakaan ulkonaista kauneutta ja viihdettä. Se oli karkea koivulankku, joka oli siinä pölkkyjen päällä. Ja sen koivulankun viereen minä polvistuin. Ja Urho Mäntynen ja Matti Levä tulivat ja laskivat kätensä minun päälleni ja rukoilivat. Ja silloin se aukeni. Taivaasta kumarruttiin minun puoleeni. Ja minä kahden sodan käynyt raaka mies, oikein semmoinen, sanoisinko puoskari lättäjalka, sain kokea, että taivaasta kumarruttiin minun puoleeni. Ja mitä Raamattu sanoo? Hänen kätensä ei ole liian lyhyt auttamaan, eikä hänen korvansa ole kuuro kuulemaan. On se ihmeellinen tuo Jumala. Ja tänä iltana kuule ystäväni, saat olla vakuuttunut siitä, että voit yhtyä sydämestäsi tähän Daavidin psalmiin ja kokemusperäisesti saat tuoda sen esille. Hän kuuli minun huutoni. Hän kumartui minun puoleen. Ja kun Jumala ottaa ihmisen omakseen, niin hän on toisenlainen kuin jänis. Jänishän pyöräyttää vain lapsensa tuonne hangelle ja ehkä sanoo, Puvujusin kielellä, että kato eteen tai taakse. Mutta Jumala on ihan toisenlainen. Kun hän synnyttää Jumalan valtakunnan kansalaiseksi, niin tuo ihminen saa kokea sen todeksi, että hän vahvistaa askeleet. Monet ajattelevat, että minä olen niin heikko luonne. Että minä olen sellainen ja sellainen yksilö, että minun kohdallani on kaikki mahdotonta. Olen semmoinen mahdoton tapaus. Mutta minä olen nähnyt sellaisiakin mahdottomia. Tänä iltana haluan sanoa tuon kokemukseni siellä 70-luvun alussa Horissa. Mies, joka nojaili siinä helmikuun pakkasessa, jossa oli liki yli 30 astetta, sälkä paljaana ja nuhatapit jäätyneenä poskipäihin.
Minä menin häntä kutsumaan tuonne kokoukseen. Hän ei puhunut paljon mitään muuta kuin öris vähän jotakin. Vein sinne lämpimään huoneeseen hänet. Ja silloin Jumala kumartui hänen puoleensa. Häntä alettiin taivaasta hoitamaan. Meillä oli tullut muutamia kymmeniä nuoria uskoon. Ja minä kysyin siinä nuorten ympäröimänä, tämä miehen toin sinne alas. Kutka lähtevät rukoustaistelemaan? Nostakaa kätenne. Kyllä ainakin 20 niitä kättä nousi. Ja he tiesi, että nyt on tosis asioista kysymys. Yötä päivää rukoiltiin viikko. Ja taivaasta kumartui Jeesus tämän henkilön kohdalla. Ja hän sai kokea Jumalan ihmeen elämässään. Hän todisti siitä, että hän tunsi olemuksessaan, kun paha lähti hänestä. Jumalan voima virtasi häneen. Tänä päivänä saamme kiittää Herraa, että hänen kohdallaan Herra on vahvistanut hänen askeleitaan. Hän on ollut seurakunnan saarnaajana, hän on ollut lähetystyössä. Hän on ollut voimakkaasti Jumalan valtakunnan asialla. Kun Jumala vahvistaa, niin hänen vahvistuksensa on niin, sanoisinko, konkreettista, että se näkyy. Tässä tekstissä me sanotaan sillä tavalla, että kun tämä vahvistus tuli, hän antoi minun suuhuni uuden virren. Se ei ole lättäjalkojen lorvotusta, vaan se on virs, joka on viritetty taivaasta ja jonka sisältö on ihan toisenlainen. Kun tänä päivänä nämä monet muusikot ja taiteilijat, jotka tasoa rakastavat, minä sanon, että teho on paljon kalliimpi arvoinen kuin taso. Kun vankilasta veisattiin duetto, niin sanotaan, että siinä oli voimakas vaikutus. Tänä päivänä me kaipaamme ja ikävöimme näiden uuden virren veisaajia, laulajia, joilla on myöskin konkreettista näyttöä siitä, että taivaasta sanotaan aamen. Ja se merkitys on sellainen, että siellä alkaa tapahtua. Tässä tekstissä sanoo Daavid, että kun hän veisasi tätä uutta virttä, kiitoslaulua Jumalalle, ei hän sano, että sen kuulee niin monet, vaan hän sanoo, sen näkevät monet ja pelkäävät. No minkälaista jumalisuutta se on, kun se on rakkauden Jumala, joka ottaa ja vie meitä ja hyssyttää niin kuin pumpulissa vai? Nyt Daavid kuitenkin sanoo, että tulee pelko. Sen tähden tänä päivänä on niin mitään sanomattomia uskovia, kun ne ovat langenneet sellaiseen jumalisuuteen, jossa on kaikki hyväksyntää. Kristillisyyttä harjoitetaan yli rajojen. Ja luullaan, että se on ylimmäispapillisen rukouksen vastaus. Kuule, Raamattu sanoo, että sitä ei yhteyttä ei saada mahonkipöydän ympärillä ne kompromissiratkaisulla. Vain on yhteys yhtä lajia. Se on hengen yhteys. Ja se perustuu rauhan yhdyssiteeseen. Ja kuka tuo rauhan? Se on taivaallinen Isä Jeesuksessa Kristuksessa, joka antaa yli ymmärryksen käyvän rauhan. Daavid jo vanhan liiton aikana sanoo, että kun hän veisaa tuota virttä, sen monet pelkäävät. Voi jospa saitais tänä päivänä sellaista Jumalan pelkoa seurakuntiinkin, niin asiat menisivät toisella tavalla. Asiat olisivat sillä tavalla, että ei enää mentäisi letkajenkkaa, eikä pyrittäisi itsettään sinne hurmioon, vaan siinä olisi toisenlainen maku, siinä olisi toisenlaiset asenteet. Me joutuisimme vähän vainottavaksi, mutta meillä on niin ehyt selkä, että me emme ymmärrä, mitä selkään saaminen on. Minkä tähden meistä on kadonnut jotakin? Ja Jeesus sanoo tuskaisena, jos suola käy mauttomaksi, millä se saadaan suolaiseksi? Jos me olemme menettäneet elämästämme ensirakkauden hehkun ja tulen ja palavuuden, se merkitsee sitä, että alkaa luopumus vaikuttaa niin voimallisesti, että tulee se ilmestyskirjan profetia todeksi.
Sinulla on nimi, että sinä elät, mutta sinä olet kuollut. Minkä tähden? Sinä olet hyljännyt elämästäsi elämän antajan, Jeesuksen Kristuksen, Jumalan hengen, sillä tavalla, että sinä olet sammahtanut määrättyihin olosuhteisiin ja kuoriin. Tämä pelko, jonka Jumala vaikuttaa tuon uuden virren veisaamisessa, se on merkillistä. Se vaikuttaa Herran turvaan paneutumista ja etsimistä. Ja kun tämä tapahtuu ihmisen elämässä, niin me tiedämme Raamattujen mukaan, kun Herran henki tulee sinuun, sinä muutut toisenlaiseksi. Nythän se on vain, että sitä kaadutaan. Taikka sitten hörpötellään ihan mitä sattuu. Ei Jumalan henki tee tätä. Vaan Jumalan henki kun tulee, niin hän vaikuttaa meissä konkreettista muutosta. Uutta virttä veisaamaan. Minä olen saanut sen kokea omassa elämässäni ja saanut nähdä kymmenien ja satojen ihmisten elämässä. Tämä uusi virsi, se on valloittava virsi. Se on sellainen, että se antaa ihmisille Jumalan sanan mukaisia vaikutuksia. Kiitos Jumalalle. Tänä päivänä me haluamme tuoda tällaisen Jeesuksen. Tämä Jeesus kastaa pyhällä hengellä ja tulella. Tämä Jeesus parantaa sairaita. Tämä Jeesus antaa myöskin oikein kokemusperäisiä hurmiotilanteita. Ihmisen ei tarvitse pyrkiä tähän hurmioon. Niin kuin tänä päivänä monet yrittävät päästä pois tajustaan ja pyrkiä johonkin tuollaiseen. Pietari meni vähän, kun oli soppaa laitettiin perunat hellalle, niin hänestä sanotaan, että hän meni katolle ja rupesi rukoilemaan. Ja siellä kun hän rukoilee, niin mitä hänestä sanotaan? Että rupesiko hän vain muuten inhimilliset siellä telemimään ja ulvomaan ja sillä tavalla? Ei. Vaan Raamattu sanoo, että hän joutui hurmokseen. Ja kiitos Jumalalle, Herra vie vielä hurmokseen. Ja se hurmostila on sellainen, jossa erikoisesti Jumala ilmestyy määrättyjä tehtäviä antamaan tuohon hurmokseen joutuneelle ihmiselle. Paavalista sanotaan, että hän myöskin joutui hurmokseen. Voi jospa me saisimme täällä tänä iltana oikein kokemusperäisesti kokea sitä, että Jumalan henki vuotaisi niin, että uuden virren sävelet alkaisivat kaikua ja koko kihniö vapiseisi. Tämä uuden virren veisuusta. Ja saisimme nähdä myöskin elämän arjessa, että me joudumme vähän ristiriitaan tämän luopumusajan keskellä jumalisten ja jumalattomien kanssa. Ja silloin kun tämmöinen tilanne tulee, niin ei se merkitse sitä, että kun saadaan vähän vaikeuksia ja jopa vähän nyrki-iskujakin, ei se merkitse sitä, että me rupeamme valittamaan, se on kauhea, kun on kurja paikka. Soittakaa poliisia, joita ne paikalle ja niin poispäin. Ei lainkaan tällaista. Tai Raamatussa sanotaan, että opetuslapset iloitsivat siitä, että heidät oli katsottu arvolliseksi kärsimään Kristuksen nimen tähden. Rakas veljeni ja sisarini, kysyn sinulta, oletko sinä koskaan kärsinyt Jeesuksen nimen tähden? Olet köyhä, et tiedä ilosta mitään. Et varmaan tiedä ilosta mitään. Mutta kun koko sydämisesti haluaa Herraa seurata, opissa ja elämässä saa kokea sitä, että sinua ei kovin arvosteta näiden tämän ajan mitalistien ja missien kohdalla. Tarvitsemme tätä voimaa, joka erottaa toisenlaiseen elämän tyyliin. Ja kun David on tämän kokenut, hän sanoo, autua se mies, joka panee turvansa Herraan. Mitä tämä merkitsee, autuas? Onnellinen. Onnellinen. Raamattu sanoo, minun onneni on olla Jumala lähellä.
Ja kuule, tämä onnellinen olotila, se ei vie sinun rahapussiasi, eikä se vie sinulta mitään muuta, kun se vie sinut sille paikalle, että sinustakin tulee ihminen, joka näet arvoasteet oikealla tavalla. Kun Paavali puhuu, kun hänelle arvomaailma oikealla tavalla avautui, ja hän sanoi näin, että minä pidän kaiken roskana tuon ylen kalliin Jeesuksen Kristuksen tuntemisen rinnalla. Mutta tänä päivänä monien kohdalla, että oikein kynnet vapisee, kun pitää kiinni jostakin asiasta, niin ettei voi Jeesusta seurata kaikessa. Kuule ystäväni, Herra tahtoo sinulle näyttää, että hän vahvistaa sinut. Ja hän antaa sinun veisata sellaista virttä, että ympäristössä alkaa tapahtua pelkotiloja ihmisten elämään, ja sinä saat viedä heitä Jumalan suureen siunaukseen. Muistan silloin herätyksen aikana meidän kylässä, kun tämä herätys tuli, ja sitten meillä oli tavana kokoontua, jotka olivat uskoon tulleet, niin sinne ensi rakkauden hehkuissa rukouskokouksiin. Eräänä iltana oli meillä sitten rukouskokous, ja sinne oli tullut näitä uskoon tulleita hyvin monta, ja minäkin olin juuri justiin sisälle elämään päässyt. Siellä oli paikakunnalla sitten semmoinen kuuluisa mies, raakuudesta, kiroamisesta ja kaikesta siitä, millä se vastusti Jumalan työtä. Yhtäkkiä siellä uskovien veisatessa ja laulaessa, niin avautuu meidän keittiön ovi, ja tämä mies tulee sinne sisälle. Istuu sinne ovipieleen ja kuuntelemaan lauluja. Minä sanoin sitten siinä, että meillä on semmoinen tapa ollut nyt, kun olemme tulleet uskoon, että me päätämme nämä tilaisuudet, laulut ja tämmöiset hetket, niin sillä, että me polvistumme Herran eteen ja kiitämme Herraa. Tämä mies levittää silmiä ja katselee, että miten se nyt tapahtuu. Kaikki menivät polvilleen Herran eteen. Alkoi semmoinen uuden virren veisu. Vaimoni meni siihen sohvan viereen myöskin polvilleen. Ja joka nyt impin tuntien, niin hän tietää varmasti, että hän ei lähde ihan noin omista vaikutteistaan, kun hän saa paljon sanaa suustaan, kun on vieraita. Mutta kun Jeesus ilmestyi, kastoi pyhällä hengellä, hän alkoi voimakkaasti puhua uusin kielin, veisata uutta virttä. Ja hän meni tuon Oskarin luo. Ja Oskari putosi polville ja alkoi huutamaan ja itkemään. Uusi virsi, se pelottaa, mutta se vie jumalalliseen turvallisuuteen Kristuksen, Jeesuksen sanan ja ilmoituksen mukaan. Onko se sinulle mahdollista? Ehkä joku uskova ajattelee näin, että mulla on luonne semmoinen, että ei se oikein sovi tuo. Kyllä mä semmoisessa hartaassa joukossa voisin viihtyä ja olla mukana, mutta tuommoinen rämäpäisyys, ei se sovi minua. Minä olen sellainen niin. Kuule, minä haluan sinulle sanoa. Ei ole persoonaa sellaista, johonka Jumala sanoisi, että toivoton tapaus. Vaan hän sanoo, hän on heikoissa väkevä. Kiitos Jumalalle. Semmoinen, jota tämä maailmakin on hylkinyt sinne elämän takapihalle, kun taivaasta kumartaa hänen puoleensa ja Herran käsi nostaa hänet sieltä turmion kuopasta, lokaisesta liejusta, asettaa jalat kalliolle, vahvistaa häntä. Hän on uusi luomus. Kiitos Jumalalle. Ja ystäväni, jos sinä odotat Herraa, se tapahtuu tässä kokouksessa. Minkä tähden Raamattu sanoo, että sitä varten Jumalan poika ilmestyy, että hän tekee tyhjäksi perkeleen teot. On suuremmoista tietää tässä kokouksessa. Sinun epätoivoisen ihmisen sisäinen elämä, joka on ristiriitainen, tänään muodostuu uusi siunaus sinun elämääsi. Kun sinä vain haluat Herran eteen nöyrtyä ja ottaa hänet vastaan, me rukoilemme. Rakas taivaallinen Isä, suuri ihmeellinen neuvonantaja, kiitos kirkkauden Jumala,
että sinä olet kukistanut pahan vallan Golgatan keskimmällä ristillä. Herra, me riemuitsemme siitä, että tänäkin päivänä tuo sinun voimasi on muuttumatonta, ihmeellistä, sellaista voimaa, mitä me tarvitsemme tässä lopun ajassa. Anna, Herra, oikein sisäinen jano ja vilpitön odotus sinun edessäsi. Herra, anna se kokemusperäisesti odottajalle, että hän saa näiltä juhlilta lähtiessään kokea. Hän veisaa uutta virtä elämän juhlassa ja arjessa, tilanteissa, jotka ovat sopivia taikka sopimattomia. Kiitos, Herra, että sinä haluat vahvistaa nimesi tänään jokaisen kohdalla, joka janoaa. Kun tässä olemme päät painuksissa rukouksiin, minä Jumalan palvelijana teen kysymyksen henkilökohtaisesti sinulle. Jos sinä olet kylmentynyt, jos et sinä tunne Jumalan rakkautta, etkä ole koskaan elämäsi Jeesukselle antanut, olkoonpa tilanteesi mikä tahansa, jos sinä tahdot tänään nöyrtyä Jumalan väkevän käden alle, tässä loppuhetkessä me voimme rukoilla sinun kanssasi Raamattujen mukaan. Ja jos täällä yksikin on sellainen, rohkenetko nostaa kätesi merkiksi, että sinua tänä iltana muistettaisiin Jeesuksen nimessä. Jeesus siunatkoon, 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 Jeesus siunatkoon siellä, siellä Jeesus siunatkoon, Jeesus siunatkoon. Jeesus siunatkoon siellä. Jeesus siellä siunatkoon. Kiitos Jumalalle. Kiitos Herra, että sinä näet jokaisen käden, joka on kohotettu sinua kohden. Herra, sinä tiedät tarpeet, tunnet kaiken. Herra, minä ylistän sinua, että sinä et jätä yhtäkään ilman, vaan sinä annat konkreettisen kokemuksen uuden virren veisuusta. Kiitos Herra, että täydät pyhällä hengellä ja ilolla. Jeesuksen Kristuksen, nasarettilaisen nimeen, aamen.